Tehdään tämmönen pieni video tähän motorsportin ystäville. Sen verran tulee viestiä, että koska auto valmis ja koska aiot mennä mihin menet. No en ole menossa yhtään mihinkään vielä pitkään aikaa. Mennään kahtomaan mikä täällä on nyt juttuja. Volvo vaihtui Pemariin ja E90 Pemari 2006 vuosimalli ja tää on rullaava kori, mikä on 2023 vuoden driftingin katsastuskortilla oleva kori ja sieltä puuttuu moottori ja täällä nyt on jonkun verran hommaa vielä tuolla. Mä oon pikkasen ruvennut, tuolla on pakoputkitunneli rakennettu, mutta tuohon downpipelle pitäisi vielä tehdä varmuuden vuoksi vähän lisää tilaa ja täältä puuttuu moottoriohjaus ja tänne on rakennettu sähköt kokonaan uusiksi ja tommonen paneeli laitettu valmiiksi. Täällä on ektit ja polttoainepumput ja starttinapit sun muut valmiina. Sitten on Koskimaa Racingin kaaret valmiina. Eli tällainen suhteellisen valmis kori, mihin voisi sitten ruveta tuota tekniikkaa tunkemaan. Ja tää nyt ei ole ihan täys. Monellahan on leikattu tää takapää auki kokonaan. Niin täällä on nyt tää ihan peltiä vielä täällä, ettei ole leikelty tätä takapäätä auki. Ja tarkoitus nyt olisi, että mä kästä niin kauan kun tämä ei osu mihinkään, niin, tai joskus, toivottavasti ei osu ikinä mihinkään, mutta jos osuu, niin sitten ruveta sitä leikkelemään tätä takapäätä auki. Eli mun ajatus olisi tuosta autosta tehdä semmonen, millä pystyisi ajaa vähän niin kuin time attackia ja rataa ja driftingia ja miksei myös vaikka suoraakin. Eli tarkoitus ei ole rakentaa siitä mitään täysveristä drifting-autoa, mutta semmonen, että siinä on semmonen alusta, minkä pystyisi monipuolisesti säätämään sitten ehkä myöskin rata-ajoa, että pystyisi vähän niin kuin monipuolisesti ajaa sillä radalla. Ja niin tässä nyt kun osia on odoteltu, niin täällä on tämmöisiä hommia tehty. Eli niin aloitellut tänne sitten tekemään tämmöistä teippaushommaa, kun ei tässä nyt ole oikein tekniikan osia odotellaan ja moottoriohjausta. Ja niin on vähän teippailut täällä. Eli tämmöistä tähän tullut. Ja tässä muuta täällä on penkit ja ratit ja täällä on sitten tämä koko projekti helmi. Eli kone, mikä on tehty sitten 2009. Tämä konehan on tehty Turussa JPS Motorsen koneistanossa ja siellä on takomännät ja Jankoversi nokat 272 ja Gredin veivit ja venttiilit on muotoiltu ja mitäs muuta siellä nyt on tehty. No käytännössä kaikki liikkuvat osat on uutta, arpipultit ja ACL-laakerit. Niin tommonen tulee sinne ja sitten imusarja tulee siihen ja siinä tossahan toihan Jakobin on vanha imusarja ja siinä oli 2200 suuttimet ja ne mä nyt sit niin pois, koska muutama iso poika sanoo, että niitä on vähän hankala säätää ja ei välttämättä tule kovin hyvä tohon kokoonpanoon, niin
tilasin nyt 1500 suuttimet sitten tilalle ja niillä pitäisi saada aika hyvin se säätöihin sitten. Täällä on sitten turbo. Eli mennään tommosella Lensun Holsetilla. Siinä on 7.1 imusiipi ja 7.2 pakosiipi ja 19 pakopesä. Oikein tommonen old school vähän meininki 2 itse tässä, mutta mä haluan nähdä tuon kortin, millaiselta se tuntuu tommosella ahtimella. Et kyllä se varmaan rataa, jossa mä luulen, että se voi olla ihan ok, mutta sitten ehkä jossain driftingissä se herääminen ei ehkä ole se paras mahdollinen. Mutta silti mä haluan nähdä sen, miten se toimii tuolla. Eli sen jälkeen vasta. Helppohan tuohon on sitten vaihtaa. Täytyisi kyllä vaihtaa koko pakosarja. Pakosarjakin, koska tämähän on tämmöinen kiinalainen pakolämpöanturit ja isompi hukkaportin putki on hitsattu tuohon. Niin toi nyt varmaan tulee olemaan aika huono lenkki tuossa kokoonpanossa, että saa sieltä nitkumaan ja notkumaan, eikä välttämättä oikein hengitä. Mutta jostain pitää nyt vähän tinkiä, niin näillä mennään ja katsotaan tämmösiä täällä. Tämähän on meikäläisen valokuvausstudio, missä me ollaan. Eli täällä on punttisalia ja autohommaa ja tuollahan on sitten valokuvausvehkeet. Tää nyt on tää auto täällä studiossa sisällä ja täällä tätä rakennellaan. Tämmönen pieni tiiseri tähän alkuun, että katsotaan tästä eteenpäin. Moro!